Come on. Where are you? No niin, vilkuttakaa sitten tänne päin kaikki heti tällä nyt. Niin just. Noilla on sitä eksporttia. Ja Eevi erottaa siitä, että sillä on toisessa takamuksessa vähän karvoja leikattu. Hei moi, terve, hyvä video. Siellä on meidän vauvaosasta. Niin on tässä, joo, tässä on se Veera ja mikä se on? Veera, Pepsi on. Pepsi on, Pepsi vai iso? On. Veera on 3 viikkoa nuorempi. Ai niin, no ihan, ei ole heti, ne on lapsi, ne osaa toisen. Joo. Ne leikkii tolleen, kun me asutaan ihan lähekkäin. Ai niin, että ne on tuttuja muutenkin. Joo, ne on kaverit. Ne on saman tien toistensa kimpussa. No niin, joo. Löysä nahka edelleen. No, mutta se on ihan sen geeneissä. Ai joo, se on varmaan kuin yleinen juttu, joo. Koska meilläkin tosissaan Pepsit sanot, että kilo pois. Joo. Oh. Onko joku teidän koirista ollut nyt tuolla koululla niitä perjantaina haettu pois? Ei ole Eevi ollut koko viikon lomalla. Aha, mutta Sivi oli pari yötä siellä, niin sillä oli ollut kaveri ai joo. Siinä kopissa. Okei. Vaikea. Ai ja jonkun se kuuluu tossa vaiheessa, se on hyvä vaan. Lähetään kumpi se pomo on. Niin, totta kai. Ja siis maisemat on uusia kuitenkin. Niin. Ei ole 3 sellaista isoa, että se mereen, meinas viedä mereen. Ja sit kerran, kun oltiin lenkillä tuolla ulkomailla, asutaan siellä, niin siellä. Ja sitten se kolmannen. Toi Fanta kaulapuoli niin. On toi... Kuka? Sintti. Sentti. Sentti tunnistaa. Siis Sentti on se, joka oli pari kertaa oppaana. Ja... Joo. Tai pari kuukautta. Pari kuukautta, joo. Kaikki on taas Eevin kimpussa. Onko Eevi? Onkohan Eevi jotenkin nirppanokka tai jotain? Se on aina tää sama asia. Vauvat vaan painii kahdesta. Niin. Neljä. Mitä? Onko se liuutuskoulutuksessa? Mikä? Silleen, että se on niinku, sitä on koulutettu vähän ja se on nyt niinku tavallaan lomalla. Joo, on. Joo. Ai se sanotaan liuutus. Joo, se on ihan uusi systeemi. Vielä kun on musta ja vaalea, niin hyvin erottaa. Niin jo. Tää on ihana lauma laitumella. Ai nää on ihan niin nää, kun nää juoksee laumassa. Vera tuo. Ei se on Ninnin tehtävä. Hain Vera, kato nyt ne kiusaa Vera. Pepsi me auttaa. Kokeilin tää korvia. Joo, mä lopetin, kun mulla alkoi olla niin hirveästi koulusta hommia.
Mä asun Hyljelahdessa, eli ihan aikaisin Johanan lähellä, Kaitaa, Espoonlahti. Nyt mulla se on sillä tavalla, että se menee sänkyyn silloin, kun mä oon jos mä jätän sen yksin kokonaan. Lähden pois koko talossa tai huoneesta. Ja sitten näitä näkövammassa on tämmöisiä lomakoteja. Toikin muuten. Pitäisi ottaa kynsisaksa täällä. Siellä on vaikka kuinka paljon kyllä. Koirakin vähän on. Ai. Joo, suurin höykä. Se kamppasit melkein tänään. Ne ei ole pandan kanssa ollut niin kuroa. Se tuli niin kuin metrin silleen tälleen sivussa. Niin oli. 30 kilometriä jyrä. Niin. Sitten silloin varmaan tuo punkki, mä heti silloin keväällä heitettiin punkkia näin sillä niskaa. Ne on varmaan luotettanut tehon, koska siitä oli... Pasen sissi tuolla. On. Pasen sissi tuolla. Niin sit soittelet. Niin. No niin, hyvä tyttö.